Kiitos. On vähän epäkiitollinen tilanne tällä iltapäivän lopuksi kertoa, mutta toivottavasti jaksatte vielä kuunnella. Eli olen Maritta Närhi ja olen tällä hetkellä sosiaalipalvelupäällikkönä Tampereen kaupungilla. Kun tämä hankinta on tehty, niin meillä oli täällä Tampereen kaupungilla vielä tilaaja-tuottajamalli ja olin siellä tilaajan puolella ja palveluja järjestämässä. Ja nyt tämä olikin oikeastaan hyvä alustus tähän tässä mä yritän kertoa, miten me ollaan yritetty tuottaa tätä asiakasosallisuutta tässä kilpailutuksessa. Se ei ole aina kauhean helppoa, varsinkin kun on tällaisista asiakkaista kyse, jotka on aika syrjäytyneitä osittain ja että se teoriassa on niin kuin paljon hienommin esitetty kuin sitten käytännössä, että mitä se osallisuus ihan oikeasti tarkoittaa. Eli mä kerron tästä Tampereella pidetty huumehoidon kilpailutuksen kulusta ja sitten mitä kaikki tapahtui ja mitä sitten, miten se onnistui. Tamperelaiset on varmaan lukenut tänä kesänä sitä paljon meidän lehdistöstä ja ehkä muutkin, mutta katsotaan, mitä tässä tulee. Eli tämä kaikki alkoi jo vuonna 2015, eli niin kauan aikaa sitten. Ja sitten se päättyi tosiaan tuohon tämän vuoden alkuun, jolloin sopimuskausi alkoi. Ja aluksi meillä oli tarkoituksena kilpailuttaa opioidiriippuvaisten korvaushoito, sillä siihen aikaan meillä ei oikeastaan ollut muuta huumeiden käyttäjille kuin korvaushoitoa. Mä kerron sitten myöhemmin, että miten tämä laajeni ja muuttui huumehoidoksi tämä meidän kilpailutus. Lähtötilannehan meillä oli silloin, että A-klinikkasäätiö oli vuosia tuottanut meille huumehoidon ja korvaushoidon palveluita. Ja sitten se tilanne alkoi meneen siihen, että se ei ollut kauhean hyvä. Eli yhä useampi asiakas putosi sinne matalatavoitteeseen korvaushoitoon ja asiakasmäärät kasvoi, alkoi olla aika suuria ja kaupunki osti ainoastaan lääkkeen jakoa näille asiakkaille. Ja sitten ei ollut oikein tyytyväisiä, ei ollut asiakkaat eikä kaupunkilaiset eikä oikein kukaan. Meille alkoi tulla valituksia tuosta kauppakeskuksen yrittäjiltä ja kaupunkilaisilta, että nämä asiakkaat on tuossa aseman liepeillä päivisiä aiheuttaa häiriöä ja yrittäjät oli tosi näreissään siitä, että ne on keskittynyt tuohon yhteen paikkaan ja näkyy tuossa meidän katukuvassa. Ja meille tuli sitten tarve saada muutos siihen tilanteeseen, että mitä me voitaisiin tehdä. Ja sitten alettiin miettiä palveluiden uudelleen järjestämistä. Ja siinä alussa me haettiin dataa tuolta nykyisistä asiakkaista. Niistä ei kauheasti ollut, mutta mitä kaikkea niistä löydettiin sen hetkisistä hinnoista, asiakaspalautteista, haettiin tutkimustietoa ja kyseltiin muun muassa Helsingistä, että miten he ovat palvelunsa hankkinut ja järjestänyt. Ja tavoitteena oli luoda tämmöinen tulos- ja vaikuttavuusperusteinen hankinta, jossa me osattaisiin määritellä niitä tuloksia, että me ei ostettaisi pelkästään jotain käyntejä korvaushoidossa taikka muuta tämmöisiä suoritteita, vaan että meillä olisi selkeä kuva siitä, että minkälaisia vaikutuksia me halutaan, että hyvällä huumehoidolla on. Ja se ei ole ihan helppo tehtävä, kun voitte miettiä, että mikä teidän mielestä on hyvää huumehoitoa ja mitkä ne vaikutukset on, kun ne pitää olla vielä mitattavia, ne asiat. Ja sitten yhtenä tavoitteena oli meillä, että se perustuu myös asiakkaiden tarpeisiin. Ja sitten alettiin niin kuin miettiä, että mitä ne asiakkaiden tarpeet, mistä me tiedetään, mitä ne asiakkaat haluaa. Ja koettiin, että tämä asiakaskunta on niin kuin tosi hankala saada tietää heidän ajatuksiaan. Ei ne vastaa mihinkään kyselyihin, jos me lähdetään jotain paperikyselyitä, että mitä nyt olet mieltä. Tai sitten siihen vastaa kaikista hyväkuntoisimmat. Ja että miten me niin kuin oikeasti saadaan tietää siitä, että minkälainen sen hyvän huumehoidon pitäisi olla. Ja sitten me koettiin, että meillä ei ole tarpeeksi
tietoa siitä eikä välineitä, että me hankittiin tämmöinen palvelumuotoilu semmoista yritykseltä kuin Kolmas persoona. Ja heidän kanssaan sitten mietittiin, että mistä me saadaan niinku tietoa näiltä asiakkailta, että miten he kokee nykyisen huumehoidon ja miten sitä pitäisi parantaa heidän mielestään. Me luettiin netistä kaikkia keskustelupalstoja ja katseltiin, minkälaista keskustelua siellä käydään. Ja yritettiin ymmärtää sitä kieltä, joka poikkeaa tämmöisestä valtaväestön kielestä, että mistä siellä puhutaan. Ja siitä syntyi tämmöinen muotoiluluotain. Sen luotaimen tarkoituksena oli kerätä tietoa niin kuin käyttäjien arkisesta elämästä, heidän toiveistaan, tarpeistaan ja mielipiteistään liittyen korvaushoitoon sekä muuhun avun tarpeeseen. Ja se oli tämmöinen poikke siitä, että se oli tämmöinen vähän niin kuin päiväkirja ja ystävätyyppinen kirja, tai semmoinen vihko. Mä yritin hakea niitä, mutta mä en löytänyt, että mä olisin näyttänyt teille, mutta tuossa videolla tulee, sit näytetään sitä, millainen se on. Ja siinä yritettiin käyttää asiakkaiden kieltä, että just tässä osallisuuden... Mulla on monenlaisia kokemuksia osallisuudesta ja tämmöiseen niin kuin palvelujen hankintaan se on todella hankalaa, koska me virkamiehet käyttää sellaista jargonia, jota tavalliset ihmiset aina edes ymmärrä, mistä me puhutaan. Niin se piti muotoilla semmoiselle kielelle, joita hekin ymmärtää. Me ei käytetty mitään kauhean, puhuttiin työkkäristä ja sossusta ja muusta tämän tyyppisestä. Sen mukana oli värikynät ja pussiteetä. Ja siihen sai vaikka piirtää oman kuvansa, jos halusi, ja väritellä sitä. Ja se luotain lähetettiin silloisille asiakkaille niin matkaan 35, ja me saatiin vastaus 26 silloiselta asiakkaalta. Eli vastausprosentti oli 74. Me oltiin siis niin kuin todella yllättyneitä, että me saatiin niin paljon niitä vastauksia. Yleensähän näissä vastausprosentti jää johonkin kolmasosaan tai korkeintaan puolet vastaan. Ja miinuksena tässä oikeastaan oli ainoastaan se, että me ei saatu niitä kaikissa heikommassa kunnossa olevien asiakkaiden mielipiteitä, että he ei kyennyt niin kuin tällaiseen, että ne olisi vastannut semmoiseen kyselyyn. Vaikka siinä oli tällaisia, niin kuin, että missä heräät 5 vuoden päästä, mitä näet ympärilläsi. Eli tavallaan ne kysymykset yritettiin niin kuin hakea niin kuin tulevaisuusorientoituneesti. Sitten siinä oli erilaisia kuvia. Oli esimerkiksi harrastuksista, oli jalkapallosta, koirasta, asunnosta. Että onko nämä sellaisia asioita, mitä tavoitellaan. Niin kuin, että voidaanko, onko ne niin kuin hyvän huumehoidon tuloksena, että 5 vuoden päästä on oma asunto ja on ehkä lapsia, koira ja muuta. Sitten toinen kompastuskivi tuli näissä omaisissa. Eli meillä oli tarkoitus, taikka tällä konsulttifirmalla järjestää tämmöiset omaisten työpajat, mutta niitä ei tavoitettu, niitä omaisia. Ja yksi lupasi tulla, mutta sitten hänkin soitti viime tingassa, että hän ei tule, että hän koki, että se on niin repivää käydä läpi niitä asioita, että hän ei kykene siihen, että hän osaisi esittää niitä. Ja sitten sovittiinkin, että niille tehtiin puhelimitse noin tunnin mittaisia haastatteluja ja siihen saatiin 2 korvaushoidossa käyttävän vanhempaa. Eli ne on ollut, nämä konsultit, että ne oli todella niin kuin, että sieltä saatiin hyvää tietoa, mutta että vanhemmat itki välillä ja kun he tätä meidän järjestelmää kuvasi ja kun he oli kokenut niin kuin, että miten heidän lapsensa on saanut tai muu omainen niin apua. Eli nämä ei ole kauhean helppoja asioita aina saada sitä lopullista tietoa niin kuin irti, ja että se olisi semmoista, joka hyödyttäisi meitä. Niissä haastattelussa käytiin läpi sen omaisen tuen tarvetta ja roolia korvaushoidon onnistumisessa. Sitten ja positiivista tässä oli niin kuin tämä omaisten avoimuus näissä, että saatiin varmaan kyllä enemmän tietoa kuin tällaisessa ryhmässä oltaisiin saatu. Ja se oli, ongelmana oli se, että nämä omaiset halusivat osallistua, mutta ne ei tienneet, miten auttaa
tässä asiassa ilman, että he hajottaisi itteensä tässä prosessissa. Sitten oli sitten me yritettiin hakea sitten muiden näkemystä tästä, että mitä meidän tulisi hankkia. Eli meillä oli sitten tämmöinen purkutyöpaja kaupungin asiantuntijoille sekä sitten näille palveluntuottajille, jotka kutsuttiin tuon Innokylän kautta. Innokylä oli meillä semmoisena alustana, missä me jaettiin materiaalia sitten näille kaikille halukkaille palveluntuottajille ja kerrottiin näitä kaikkea, mitä tietoa saatiin tässä matkan varrella. Tämä oli tämmöinen 3-tuntinen työpaja ja siellä käytiin läpi näitä omaisten haastatteluja ja näiden asiakkaiden haastattelujen tulokset. Ja sitten yritettiin luoda niin kuin kokonaiskuva nykytilanteesta ja sitten mitkä niin kuin tällä hetkellä toimii ja mitkä oli ne suurimmat ongelmat ja kehittämiskohteet, joihin palvelujen hankinnassa pitäisi kiinnittää huomioon jatkossa. Ja tapaamisessa sitten visioitiin palveluntuottaja kaupungin kanssa tämmöistä mallia Suomen parhaasta korvaushoidosta. Sitten oli tämmöinen testaustyöpaja, jossa taas kutsuttiin ne asiakkaat ja he sanoi taas mielipiteensä sitten näistä palveluntuottajien ideoista, malleista ja ne kehitti taas sitä eteenpäin. Ja sitten tästä asiakkaiden näkökulmasta ja mielipiteiden pohjalta alkoi tulla tämmöinen ihanteellinen malli, joka olisi niin kuin käyttäjälähtöinen ja palvelee enemmän niitä käyttäjiä kuin mikä se sillä hetkellä oli. Sitten tässä alkuperäisessä suunnitelmassa oli, että tässä olisi ollut myös tässä pajassa myös omaisia, mutta sitten tämän aikaisemman kokemuksen perusteella niin jätettiin pois sitten, että tätä ei yritettykään enää saada niin mukaan sitten tähän kohtaan. Ja sitten myöskään näitä haittoja vähentävän korvaushoidon asiakkaita ei saatu sitten osallistumaan, että heidän näkökulmaansa, joka on kaikkein heikommassa asemassa, niin ei kuitenkaan sitten saatu tähän kerättyä. Sitten tämän jälkeen oli vielä kerran testaushaastattelu palveluntuottajilla ja jokainen palveluntuottaja sai varata itselleen oman ajan ja he pääsi kertoa niin kuin siitä, että miten he ajattelivat, että minkälaista on hyvä korvaushoito ja hyvä huumehoito. Ja siellä päästiin aika syvälle sitten, kun oli kahden keskisiä haastatteluja, joita sai Innokylän kautta niin kuin varata näille palvelumuotoilijoille. Ja ne oli ympäri Suomea, että saatiin paljon tietoa siitä, että miten he näkivät, että miten se toteutuu eri puolilla Suomea. Ja he pystyivät kertomaan erilaisia käytänteitä, mitä siinä on ollut. Ja sitten ehkä myöskin sitten se, että ne oli ulkopuolisia ne haastattelijat, että ne ei ollut kaupungin työntekijöitä, jolloin ne pystyi kertoa niin kuin avoimemmin niitä ongelmakohtia ja epäkohtia, mitä sillä hetkellä oli ja mihin pitäisi saada muutosta. Ja sitten sen pystyi antaa myös anonyymisti, ettei tarvinnut edes kertoa, kuka on. Ja sitten kaikesta tästä syttyi lopputuloksena tämä malli, kukaan ei putoa. Ja sen lisäksi luotiin semmoisia erilaisia asiakasprofiileja, koska ajateltiin, että erilaiset asiakkaat tarvitsevat erilaisia hoitoja. Ne, jotka on hoitonsa alussa ja tavallaan tämän huumeuransa alussa, tarvitsevat erilaista hoitoa kuin ne, jotka ovat vuosikausia käyttäneet. Ja niitä täydennettiin tässä materiaalia sitten sen perusteella. Se malli koostui erilaisista hoidon vaiheista. Oli aloitusjakso, intensiivisen hoidon jakso, tuetun hoidon jakso, apteekkijakelu ja seuranta. Ja tämä hoito koostui näistä erilaisista elementeissä, oli huumehoitopalvelu. Ja tässä kohtaa meille tuli sitten tämä aha-elämys, että huumehoito on muutakin kuin korvaushoitoa. Eli se lääkkeen jako on vain yksi osa tätä isompaa kokonaisuutta. Ja tavallaan meille tuli se aha-elämys, että tarvitaanko erikseen korvaushoitoa ja huumehoitoa niille, jotka eivät ehkä halua korvaushoitoon tai eivät ole sitoutuneita. Ja mä muistan, kun meillä oli se työpaja, niin palveluntuottajat ja ammattilaiset olivat eri mieltä ja ne olivat sitä mieltä, että ei niitä voi hoitaa. Ei ne voi olla samassa paikassa ja ne pitää eritellä erikseen. Ja käytiin aika paljon tämmöisiä ideologisia keskusteluja, että mitä se niin kuin tarkoittaa se huumehoito ja voiko se lääkkeenjako olla vain yksi osa sitä.
Että oikeastihan se lääke on vain yksi osa semmoista isompaa kokonaisuutta. Mutta meillä oli vain erikseen ollut siihen mennessä se korvaushoito ja lääkkeenjako. Ja tuli tämä huumehoitopalvelu, joka sisälsi sen lääkkeen, ja on sitten yhteisötoiminta, terveysneuvonta ja palvelut kotiin ja sitten asumispalvelut. Nämä muokkautui tämän koko prosessin aikana, mutta ne ei ollut niin kuin lopullisia ja ne muuttui vielä sitten neuvottelun aikana. Mutta tällä konseptilla pyrittiin vastaamaan niihin ongelmakohtiin, mitä ne asiakkaat oli esittänyt. Esimerkiksi sitä asunnon puutteesta, heillä ei ollut asuntoa, päätettiin ottaa siihen asumispalvelut mukaan. Sitten palvelujen piiristä putoaminen, he esitti, että kun etenee siinä hoitoprosessissa, niin siinä tämmöisissä taitekohdissa, esimerkiksi kun meillä siirrytään terveysasemalle, niin tulee niitä retkahduksia ja palataan takaisin alkupisteeseen ja mennään semmoista ympyrää. Haluttiin tämmöinen oma hoitaja, joka pysyisi rinnalla koko hoitoprosessin ajan. Sitten haluttiin päiviin tekemistä, että olisi jotain muutakin kuin sen. Eli kun meillä oli niitä vanhoja asiakastyytyväisyyskyselyitä, niin siinä näki, että kuinka se tyytymättömyys ja muu pyöri paljon sen lääkkeen ja on ympärillä. Ne lääkkeet oli niin oleellinen osa heidän elämäänsä, että kaikki pyöri siinä. Eli tarvittiin jotain muutakin siihen hoitoon. Ja tosiaan sen Innokylän avoimen kehittämisympäristön sitä käytettiin koko materiaalin jakamiseen ja kutsujen lähettämiseen ja ilmoittautumiseen. Sitten meillä alkoi noin neuvottelut niiden palvelun tuottajien kanssa. Eli nyt me oltiin niin kuin jo alkuvuodessa 2016. Siinä asetettiin palveluntuottajille tiettyjä kriteereitä, että pääsi siihen neuvotteluun. Ja sitten siinä liitteleen ja asiakasprofiilit ja sitten se alustava konseptikuvaus, mikä me ajateltiin, että mitä siihen kuuluu. Sitten näissä neuvottelussa ne ehdokkaat esitteli näkemyksiä huumehoidosta, esitteli innovaatioita, neuvoteltiin tiloista, sopimuskannusteista, sopimusehdoista ja suunniteltiin asiakkaiden, miten ne nykyiset asiakkaat jaetaan, tavoitteita, mittareita ja sitten miten sitä kumppanuutta tukevaa sopimusta voidaan edistää, ohjausryhmän roolista ja niin edelleen. Sitten jossakin vaiheessa kyllä täytyy sanoa, että tuli semmoinen tunne, että me ei päästä eteenpäin, että me ei löydetä, että tämä yleensäkin sosiaalipalveluita, myöskin päihdehoito on tämmöistä mössöä, jota ei tavallaan sitä ole vaikea sanoa syy-seuraussuhteessa, että mikä johtaa eteenpäin kuntoutumisessa ja mikä johtuu mistäkin, että me ei löydetä niitä mittareita. Että millä me mitataan sitä kuntoutumista. Mutta sitten jossakin vaiheessa ne palaset loksahti kuitenkin kohdalleen. Ja nyt meillä on tässä sitten video, jossa yksi näistä asiakkaista kertoo, että miten hän koki tämän koko omasta näkökulmasta. Mä oon Kaisa. Mä oon OK-hankekehittäjä, vertaisohjaaja. Ja nyt mä oon OK-hanketyöntekijä. Ja oon ollut 2008 vuodesta asti korvaushoidossa. OK-hanke on niin kuin opioidikorvaushoitolaisille suunnattu hanke, jossa lisätään osallisuutta. Etsitään niin kuin työelämän polkuja, työelämän menemistä. Ja sitten yhtenäisiä semmoisia linjoja tai hyviä käytäntöjä korvaushoitoon. Korvaushoidossa ei juuri ollut yksilöllisyyttä. En esimerkiksi saanut lomia, että olisin päässyt perheeni luokkaamaan kiuruvena. Sillä perusteella, että muille olisi pitänyt antaa sama mahdollisuus. Alussa kävin niin kuin joka päivä siellä. Mutta nyt kun on antanut puhtaat seulat ja niin kuin muutenkin mennyt hyvin 9 kuukauden ajan, niin mulla on kotilääkkeet täydet ja on siirtymässä terkkariin. No, mä muistan, että silloin kun tätä kyselyä tehtiin, niin
Silloin sain niin kuin keskusteluapua aina lääkkeelle tultaessa, mutta sitten en saanut semmoista konkreettista apua. Että sitä yritettiin järjestää tuolta mielenterveyspuolelta, mutta se ei onnistunut. Et onneksi sitten vuonna 2014 aloitti Völjy-hanke, josta sain konkreettista apua. Opasta Anne Völjystä ehdotti mulle, että osallistuisin tähän muotoiluvuotaan kyselyyn. Siinä oli T-pussit ja värikynät mukana ja sitten tämä kysely muotoiluvuotaan. Mulle tuli heti mieleen se joku avaruushommeli tai joku semmoinen, että niinku, vähän tuntui haastavalta alkaa vastaamaan. Sitten vähän ehkä pelottikin, että osaanko mä vastata näihin kaikkiin kysymyksiin. Sitten mä rupesin vaan niinku helpommasta päästä niitä kysymyksiä avaamaan siinä ja sitten sain seuraavana päivänä jatkaa sitten vähän niiden vaikeampien ja haastavampien kysymyksien kanssa. No en kyllä todellakaan muista, että niin tarkkaan mitä kysyttiin ja minkälaisia ne kysymykset oli. Mutta mä toivon ainakin niin yksilöllistä hoitoa ja vertaistukea ja yhteisöllisyyttä. Sitten siinä oli viimeinen kysymys oli varmaan semmoinen, että siinä piti täydentää lauseita. Ja nyt kun ajattelen sitä osioa ja niitä, miten vastasin siihen, niin varmana vastasin nyt ihan eri tavalla, että kuntoutumisen myötä mun ajatusmaailma on vähän muuttunut ja mä tunsin itteni tärkeäksi ja voimannuin, kun sain ääneni kuuluviin ja pääsin vaikuttamaan asioihin. No mä tiesin, että korvaushoitoa kehitetään, mutta sit mulle niin kun, ei yhtään tullut mieleenkään niin kun toi uusi hoito, joka on nyt ollut vuoden alusta, niin ei tullut mieleenkään, että se olisi se, että mä oon päässyt vaikuttamaan tuohon hoitoon, että se olisi niin kun, ollut tähän juttuun, tähän kilpailutukseen ja näihin liittyvä se kysely. Et siinä vaiheessa, kun ruvettiin puhumaan tästä asiakasedustajan näkökulmasta tänne verkostopäiville, siinä vaiheessa, kun puhuttiin värikynistä ja T-lipuista, niin mulla värähti niin kuin lampu, että ei, mä oon vastannut tähän kyselyyn. Niin. Ja että mä voisin osallistua tähän verkostopäivien asiakasedustajan näkökulmasta. Vihdoinkin asiakkaiden mielipiteitä kysyttiin. Ja en tiedä, onko aiemmin kysytty huumehoidossa olevilta. Joo, on tullut yksilöllistä hoitoa ja vertaistukea. Ja silloin mä toivoin niin kuin itselle sitä vertaistukea. Mutta nyt mä oonkin kouluttautunut itse vertaisohjaajassa auta muita. Ja toi uusi palvelu ja OK-hanke on sitten ollut mun kuntoutumisen siinä tukena. Ja vertaisohjaaja voi olla ammattilaisen parina ja sitten tukihenkilönä toimia, aula tai tämmöisenä aulan isäntänä tai emäntänä toimiminen. Meille kehitetään semmoista vertaisvastaanottoa. Asiakas saa nykyään osallistua palveluun ja siihen yhdessä niin kuin noiden ammattilaisten kanssa kehittämään palvelua. Meillä on matalan kynnyksen työtoimintaa, muun muassa päivystyspakkauksien tekeminen, ympäristöstä huolehtiminen, muun muassa nervin kukat, Jeesin Arttelin toiminta, siellä pääsee tekemään kaikkea taidetta, toteuttamaan itseensä. Ja nykyään yritetään ehtiä ihmisten hyviä puolia niin kuin, ja että ne pääsisi toteuttamaan niitä. Sitten meillä on se Jeesarit-ryhmä, joka on asiakkaiden oma ryhmä, jossa kehitetään palvelua. Ja ohjausryhmässähän on kanssa asiakasedustaja. Mutta ei pidä unohtaa sitten ammattiapua niin kuin ammattilaisten
että mulle on ollut hirveän tärkeää ne omaa hoitajakeskustelua. Pyritään antamaan muutakin sisältöä elämään kuin se lääke, että tekemistä, toimimista, sitä osaamisena olemista. Tulevaisuudessa lisää tällaista. Ja voisiko tämmöisen kyselyn tehdä uudestaan, kun palvelua kehitetään edelleen? Ja nyt kun on mennyt vuosi tai kohta vuosi tätä uutta palvelua, niin voisiko kysyä asiakkaiden mielipiteitä, miten se on toiminut? Mä en olisi kyllä ikinä uskonut, että tuosta kyselystä tehdään vielä video ja pääsen oikeasti vaikuttamaan. Siis tämä on niin kuin ylitti odotukset. Ihan mahtava juttu. No niin, meillä oli ylevät lähtökohdat ja mitenkäs sitten kävikään. Eli ei ainakaan voinut sanoa, että me ei panostettu niin kuin tähän alkuvaiheeseen. Ja sitten alkoi tämä sopimusaika. Eli tosiaan lopulta sopimuksen jätti kaksi konsortiota. Meillä oli tavoitteena löytää kaksi palveluntuottajaa, jotta saadaan enemmän vaihtoehtoja siihen palvelutuotantoon. Me ollaan oltu tässä sote-jutussa jo etuajassa, eli asiakkaat saa valita, kummalla palveluntuottajalle ne menee. Siinä alussa ne jaettiin, korvaushoitoasiakkaat jaettiin puoliksi, mutta sen jälkeen sitten kerran vuodessa voi vaihtaa sitä palveluntuottajaa. Ja valituksi tuli konsortio, jossa oli A-klinikkasäätiö, Tampereen A-kilta ja Siltavalmennusyhdistys sekä toisena sitten Helsingin Diakonissa laitos Hoiva Oy sekä Apnoi Oy, joka on Sininauhan muodostama yhtiö. Ja tosiaan tässä on tämmöinen ohjausryhmä, joka tehtävinä on sopimuksen ehtojen noudattamisen valvominen, osapuolten välisen yhteistoiminnan kehittäminen, kannustinjärjestelmään liittyvien asioiden käsittely ja innovaatioehdotusten käsittely. Ja tähän kokoonpanoon kuuluu kaksi tilaajalta ja kaksi molemmilta palveluntuottajalta sekä kaksi asiakasryhmän edustajaa. Eli molemmilta palveluntuottajalta on asiakasryhmän edustaja näissä meidän ohjausryhmissä. Ja tarvittaessa sitten kutsutaan siihen muita asiantuntijoita. Ja päätösvaltaisuus on, niin kuin, että on myöskin varajäsenet ja vähintään yksi jokaisen osapuolen jäsen on paikalla. Ja päätökset edellyttää yksimielisyyttä. Äänestään ei ole vielä jouduttu, mutta kyllä tässä aikamoisia tilanteita on jossakin vaiheessa ollut ja on ollut aika kiikkeitäkin keskustelua. Nyt siihen on vähän tunkuakin, että me joudutaan ehkä laajentamaan tätä päätöselintä, mutta se on sitten asia erikseen. Ja tässä on nyt sitten ne tavoitteet ja mittarit, joita me pitkään mietittiin. Eli tavoitteena oli niin kuin löytää mittareita hyvinvoinnin lisääntymiseen yksilötasolla, haittojen vähentämiseen yhteiskunnassa ja kustannusten tehokkaampi käyttö. Ja sitten oli nämä mittarit, joita me määriteltiin sitten yhdessä näiden palveluntuottajien kanssa niissä neuvotteluissa. Eli hoidossa pysyminen, eli tämän nimen mukaan kukaan ei putoa, ja eteneminen hoitosuunnitelman mukaisesti ja sidosryhmätyytyväisyys. Sitten meillä oli vielä näitä yhteisiä mittareilla, erikoissairaanhoidon käytön vähentyminen, ja siihen otettiin sen hetkinen tilanne, mikä on ollut huhtikuussa 2016, niin vertailukohdaksi. Ja sitten tämä viimeinen, että huumehoidon palvelukokonaisuuden sen tuottamisen julkisuuskuva on myönteinen. Siinä on pikkusen tekemistä, että ei olisi arvannut, millaisen julkisuuskuvan tästä nyt tulee kaiken kaikkiaan. Tässä on sitten tämä, että meillä on tarkastelujakso aina yksi kalenterivuosi, eli yhtä vuotta ei ole vielä kulunut, mutta tavoitteena on, että 80% asiakkaista pysyy hoidon piirissä. Ja sitten, että jos ei ole kahteen kuukauteen nähnyt, niin ne katsotaan sitten, näkynyt, että ne on pudonnut pois. Tähän varmaan aika hyvin päästäänkin.
Ja tässä on sitten niitä bonuksia ja sanktioita, että jos jompikumpi palveluntuottaja saa kaikki pysyyn hoidon piirissä, niin siitä tulee sitten euroja lisää. Sitten tulee myös sanktioita, jos ne alittuu. Eli tavoitteena on, niin kuin, että kaikki on yhteiskunnalle halvempaa, että nämä asiakkaat on hoidon piirissä kuin hoidon ulkopuolella tuolla kadulla kaiken kaikkiaan. Sitten meillä on myöskin palvelutuottajakohtaisia mittarina se, että vähintään 50% asiakkaista siirtyy jatkopalveluihin. Tästä on nyt erilaisia mielipiteitä. Siinä on esimerkiksi, että siirtyy kokemusasiantuntijaksi tai kuntouttavaan työtoimintaan tai jotain. Yleensäkin, että voidaan katsoa, että on niin kuin edennyt siinä hoidossa se eteenpäin. Etenee terveysasemalle tai jotain muuta tällaisia. Pääsee apteekkijakeluun. En osaa sanoa, onko tämä liian kunnianhimoinen tavoite, mutta tähän pyritään. Täytyyhän sitä tavoitteita olla, kun tämä Suomen paras huumehoito. Ja sitten tästä on myöskin näitä bonuksia ja sanktioita. Sitten on nämä sidosryhmätyytyväisyys. Meidän on tässä jossakin vaiheessa tarkoitus tehdä tämmöinen, kun tämä ei ole mikään irrallinen tässä meidän hoitojärjestelmässä, tämä huumehoito, vaan meillä on tässä muitakin. On kunnan sosiaalityöntekijät ja terveysasemien työntekijät ja kaikki muut sidosryhmäläiset, että heille tehdään kysely, että miten he näkevät nämä palveluntuottajat. Ja siinä ei ole vielä tavoitetasoa, että sitten kun se on se ensimmäinen kysely, niin sen mukaan asetetaan se tavoitetaso, että mihin pyritään, että myöskin muut on tyytyväisiä siihen, ei ainoastaan asiakkaat, vaan muut sidosryhmät. Sitten on tämä erikoissairaanhoidon käytön vähentyminen, että me käytettiin sitä vuoden 2016 hintatasoja. Meidän ajatuksena oli, että kun nämä asiakkaat on hyvässä hoidossa, niin he ei tarvitse sairaalahoitoa. Ja se pitäisi näkyä sitten näissä kustannuksissa. Sitten toinen on meillä sitten tuo päivystys, eli akuutta, eli että ei tulehdu haavat ja muuta, että siellä akuutassa pitäisi käydä harvemmin, jos on hyvässä hoidossa ja niihin tilanteisiin puuttuu nopeasti. Niin se on myöskin meillä yhtenä tavoitteena, että sinne akuuttaan ei mentäisi enempää kuin aikaisemminkaan. Ja sitten on tämä surullisen kuuluva tämä julkisuuskuva. Se ei tällä hetkellä ole kauhean myönteinen. Tässä on aika paljon tekemistä. Ainakin voi sanoa, että tämä on herättänyt keskustelua. Ja ilmeisesti se jatkuu tämän äsken saamani tiedon mukaan. Niin paikalliset lehdet ovat tästä nyt erittäin kiinnostuneita. En tiedä, olen tuossa pohtinut, että miksi tämä aiheutti niin ison hämmennyksen eri puolilla, mutta en ole siihen nyt oikein itse keksinyt. Tämä herättää jotenkin tunteita monessakin mielessä ja monessa eri paikassa. Että en tiedä, onko se tämän hankinnan aiheuttamaa vai mikä. Ja sitten tosiaan, kun me pyritään siihen, että uudetkin, että mahdollisimman moni asiakkaista on tai huumeiden käyttäjistä on palvelun piirissä, niin myöskin sitten, jos asiakasmäärät nousee siitä, mitkä ne oli silloin, kun tämä kilpailutus aloitettiin, niin siitäkin saa sitten lisää rahaa, että voi palkata henkilökuntaa lisää, taikka sitten myöskin vähennetään, jos me hukataan niitä asiakkaita. Eli nämä on ne tavoitteet. Haasteita on tosiaan ollut enemmän kuin etukäteen ajatteli. Tämä ohjausryhmä on ollut, siellä on käyty kiivaita keskusteluja. Kaikkea ei ole voitu sopia etukäteen ja se tekee haasteen tästä, että joten sopimista joudutaan niin kuin edelleen tekemään ja miettimään, että miten niitä asioita ratkaistaan koko ajan. Ja sitten kehittämiseen on jätetty meillä jonkun verran rahaakin, että me pystytään sitten satsaan, jos huomataan, että joku ei toimi. Mutta sitä rahaa on nyt jouduttu käyttämään muuhunkin, kun ei ole kaikkia asioita huomattu siinä kilpailutusvaiheessa. Tämä on oppimisen paikka sekä kaupungille että palveluntuottajille. Eli palveluntuottajan tulee ottaa kokonaisvastuu niistä asiakkaista. Ja niiden pitäisi osata niin kuin yksilöllisesti
Eli tavallaan kaupunki ei määrittele. Aikaisemmin kaupunki on määritellyt aika tiukastikin, että mitä sen palvelun pitää olla. Kuinka paljon on henkilökuntaa, mitä pitää tehdä, paljonko pitää olla käyntejä, maksetaan käynneistä. Ja nyt tavallaan me ei olla kiinnostuttu siitä, miten se kuntoutuminen tapahtuu. Se tapahtuu yksilöllisten tarpeiden mukaan. Te tiedätte kaikki ammattilaiset, että ei ole yhtä sapluunaa, miten ihminen kuntoutuu, vaan se lähtee niiden asiakkaan omista tarpeista. Ja oikeastaan se palvelun tuottajasala on nyt valta tehdä niitä asioita, että se asiakas kuntoutuu. Ei tarvitse niin kuin välittää siitä, että joku toinen määrittelee sitä. Mutta se tekee myöskin sitten sitä, että pitää osata lukea niitä tarpeita ja tavallaan käyttää sitä valtaa niin kuin oikein, että saa asiakkaita kuntoutua. Myöskin tämä on kaupungille kyllä haaste, että johtaa tämmöistä kokonaisuutta ja mitä se tuo tullessaan. Nyt rakennetaan uutta mallia. Mä en tiedä, tällaista ei varmaan ole missään muualla. Eli meillä ei ole valmista mallia, mitä pitää tehdä. Eli se pitää löytää ne asiakkaiden tapa kuntoutua ja osata käyttää kaikkia elementtejä, mitä siihen kuuluu. Sitten iso muutos on luoda kumppanuutta. Kehittää yhdessä. Päästä pois kilpailija-asemasta. Hyväksyä toisen palveluntuottajan erilaisuus. Ja myös kaupungin pitää oppia se, että miten me luodaan niin kuin edellytykset ja alusta sille, että päästään tämmöiseen kumppanuuteen ja yhdessä kehitetään näitä palveluita, kaupunki ja molemmat palveluntuottajat. Tämä on erilainen asetelma kuin mitä aikaisemmin on ollut koskaan, ja oikeastaan muissa palveluissa ei tällaista ei ole ollutkaan. Eli tämä vaatii, ehkä se on se, mikä tässä nyt tällä hetkellä, että kaikki hakee vielä sitä omaa paikkaansa. Mutta olen edelleenkin sitä mieltä, että tämä hankinta oli onnistunut, ja kun me saadaan nämä alkukankeudet ohitettua, niin me vielä luodaan tästä Suomen paras malli tuottaa huumekuntoutusta. Kiitos. Hetki vielä, Maritta. Jos jollain on Maritalle nopea kysymys Suomen parhaasta mallista siellä. Käsi ylhäällä on takarivissä. Näet, onko se itse asiassa päihdeasiamies siellä käsipystyssä? Maritta tänne. No, mikki ääreen. Joo, kiitos. Mä olisin sen Kuuluuko tämä? Kuuluu. Joo, Tero Mare, päihdeasiamies. Näitä yhteydenottoja tullut Tampereelta hiukan. Ja mä olisin kysynyt sen, että sä puhuit tuossa yhtenä siinä, että kun on se kilpailutus ollut, ja että kuitenkin palveluntuottajat voivat niin kuin tehdä hyvin vapaasti, mitä tekevät ja muuta, mutta meillä on tullut tänä päivänä esiin, että on myös näitä 2D-diagnoosi, on vierotuksen, on laitoskuntoutuksen, on jonkun muunkin tarvetta, jota ei tämä palveluntuottaja ehkä sen sopimuksen, mä en tiedä tarkkaan, mitä se sopimus pitää sisällään teillä järjestäjän, eli kaupungin ja palvelutuottajan välillä, mutta ei niin kuin mahdu siihen repertuoriin tämän monen palvelun tarvitsijan osalta. Ja jotenkin niin kuin on jäänyt semmoinen kuva, että kun näitä palveluja kuitenkin on tarjolla, mutta tämä, niin kuin tämä linkitys ei sitten tässä tilanteessa toimi niin kuin ehkä tarpeenmukaisesti ja viivytyksestä, että miten ne niin kuin tämän tyyppiset ongelmat olette nyt sitten pohtinut? No, nämä on just niitä kehityskohteita, johon me niin kuin pyritään löytämään ratkaisuja. Että tosiaan tämä on avokuntoutusta, mitä tässä on nyt kilpailutettu, eli tämä ei sisällä laitoskuntoutusta. Ja me haetaan niitä malleja, että miten tämä linkitys toimii niin kuin jatkossa ideaalisti. Missä kohtaa se laitoskuntoutus tulee siihen tukemaan sitä avokuntoutusta ja muuta. Mutta tämä on juuri tätä kehitystyötä, mitä tässä tehdään ja mitä me pyritään niin kuin tässä yhdessä luomaan se malli. Että sitä varten se ohjausryhmä meillä on, jotta me voidaan tuoda näitä toimimattomia kohtia sinne. Ja jokaiseen kohtaan lupaan, että haetaan ratkaisuja yhdessä. Kiitos, Maritta. Sitten otetaan vielä yksi kysymys sieltä ihan takaa. Siis Anne Ovaska, Aklinikkasäätiöltä. Laita ihan lähelle taas. Ai näin. Noin, joo. niin on. Pitkään ollut tekemissä terveysnuotatyö ja tämmöisen haittoja vähentävän työn kanssa. Ja olisin kysynyt tästä mallista, kun puhuit äsken aika paljon niin kuin
eteenpäin menemisestä ja kuntoutumisesta, niin miten tässä on resurssoitu anonyymipalvelut ja siis semmoinen niin kuin terveysneuvontatyö, ikään kuin mikä on kuitenkin sitten yksi iso osa myöskin tätä päihdepalvelua? Siis kuten sanottu, sitä ei ole mitenkään erikseen resurssoitu, se on osa tätä kuntoutusta. Eli meillä oli ajatuksena silloin, että on tämmöinen matalan kynnyksen paikka, jolla tavallaan houkutellaan nämä asiakkaat sisään, ja siellä sitten käydään sitä, että saadaan houkuteltua niitä sitten kuntoutuun eri tavoin eteenpäin. Eli se on yksi osa tätä koko konseptia, se terveysneuvonta, ei mikään irrallinen, vaan se kuuluu siihen, ja se on tavallaan se sisäänheittopaikka, se terveysneuvonta. Mä näkisin sen sillä lailla. Eli sitä kautta, kun tullaan vaihtamaan ruiskuja ja neuloja, niin voidaan sitten vinkata, että täällä on niin kuin muutakin. Ja voidaan käydä niitä keskusteluja, että mitähän jos yrittäisit johonkin kuntoutukseen. Eli se on se alkuperäinen idea ollut siinä. En tiedä, kuinka palveluntuottajat sitä on sitten sitä ideaa tuottanut. Okei. Kiitoksia Maritta. Nyt meidän pitää paketoida. Annetaan vielä aplodit kaikille päivän puhujille.